hyväksyt itsesi jotenkin sellaisena kuin sä oot. Ja hyväksy jotenkin sen, että mun ei tarvitse olla niin kuin täydellinen tai että mä joka päivä kehitän itseäni. Toivottavasti jollain tavalla, omalla tavallaan yritän ihmisenä kehittyä parempaan suuntaan. Ja ainahan sitä niin kuitenkin intuitiivisesti valitsee tietyt vaatteet kaupasta ja tietyt vaatteet sitä ostaa ja jotain vaatteita ei osta. Ja sitten on mielenkiintoista aina miettiä, että miksi mä en ja onko toi liian rouvamainen tai onko toi, mutta meitä on kaiken näköisiä ja värisiä ja kokoisia ja kaikkea muuta. Että kaiken näköinen globalistuminen on ihan niin kuin hieno asia. Mun mielestä muoti, jos sitäkin haluaa syvällisemmin ajatella, niin kertoo myös niin kuin jotakin, niin kuin, minkälaisessa maailmankuvassa jollain tasolla mennään.